No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Pilkille. Helmikuun loppuu tässä 24. päivä on helmikuuta. Ja ollaan tässä Pilkillä. On melkoinen sumu tiellä järvellä. Mihinkä sitä kekkas näette? Melko kova sumu. Ja kello on 8:10. Aurinko paistaa tulla sumun takkoon ja just karsin reiän ja laskin Pilkin tuohon. Eilen on tehnyt tämmösen pienen laikun tähän, niin katsotaan, suohaanko tänään kaloja. Vähän epäilen, voi olla aika haastava reissu, kun on just satanut erittäin paljon lunta tähän jäälle. Toisessa päivänä niin on voinut käytös muuttua kalalla aika passiiviseksi, mutta eilen tuli iltapäivällä käyttyä ja 2 ahventa sain. Siinä 2:30 maissa. No, katsotaan miltä se aamusyönti näyttää. Saadaanko yhtään mitään aikaiseksi. Ihan kokoinen. Oi joo, pistää vasta, pistää hulluna pumppu. Vielä. Vittu se oli anturista meni, niin se pääsi karkuun kyrpä. Voi perkele. Oli vielä hyvä kokoinen. Oli tosi hyvä kokoinen. Ja se jäi tuonne anturin väliin. Ja se vei kaikki. No niin, hienosti meni. Nyt on meillä morrissa kala. Ahven. Sieltä se vaan noussut. Hyvän kokoinen, ihan ok. Nyt on morrissa kiinni. Ihan hyvän kokoinen. Aika kovasti pistää vasta. Mennään viiä. Onko se hirmu jättiläinen? Hulluna pistää vasta. Ihan hyvän kokkoinen. Hyvän kokkoinen mörskähti morviin. Sillähän se pisti vasta, kun se oli tuon koko. Vittu kun ei pysy. No niin. Tästä taitaa olla tämän päivän saldo. Semmonen 2 ahventa. Ja epäonnistunut reissu. Pari tilannetta, että ois voinut saada hyvin niin ahvenia, vaan ne ei jostain syystä lyönyt. Morrilla suottiin molemmat ahvenet ylös. Yksi tunaroittiin tuossa avannossa, se oli kaaju ympärille mennyt. Ei oo ollut ahvenet semmoisella lyönnillä kuin pari päivää sitten. Heti kun satoo lunta jäälle, niin heti muuttui tuo käytös ahvenella. Mutta video jatkuu tässä, niin me tullaan huomenna uudestaan kokeilemaan.
Suohanko mitään aikaiseksi. Vähän aikaa tässä vielä pilkiin. Jos sattuis pelähtämään joku hullu parvi tähän ja ne löysi. Muuttu tuo keliikki, sumu hävisi. No, katsotaan. Nyt on kiinni morrissa. Ahve onko pumppa? Ihan ok fileekkala. Ihan ok kala. Ihan ok tuo. Perusfile. Hyi, kun sylikäs tuohon. Sieltä. Nyt kun rupes ritisemään. Sieltä vaan suottiin. Annapas sille koukku. Kiinni tiukisti. Ai saakeli. Tää se kello on. Kello on 11. Minusta se nyt rupes ehkä vähän syömään. Ei se lyö. Mä pistän kohta jonkun vavaan poikki. Pistän vavaat aivan kappaleeksi lyö ja poltan, teen tulee tähän. Hyvin pallaa vavaat. Ei ollut munat pattaa. Ei ollut munat pattaa. Tätä hetkeä on odotettu kauan. Sieltä se jumpsahti. Minä narrasin 2 tunnin odottelun jälkeen ja helvetin kylmän kyydin jälkeen minä vain narrasin morilla sieltä appuran, ei ollut munat pataat. Oi voi, pistetään appura hengille. Noin nikkasti ja sitä mä reestis noin. Yes. Onnistuminen. Sieltä tulee toinen. Katso. Lypä kiinni. Ei lyönyt. Nosta varovasti veellä. Tää on yksi hyvä tapa myös ollut. On passiivista ahventaa. Nyt riittää. Lähet tän pois sieltä. Sulla on joku pystysuorassa. Näettekö? Aivan pystysuoraan tuli tämä kaveri. Mitä ihmettä? Aivan pystysuorassa. Joku sillä ärsyntyi ja aivan pystysuorassa tuli tuo kaveri. Mitä ihmettä? Aivan pystysuorassa. Ja löi aivan höpöhellä. Oho. Sillä meni hermot tänne ja tää on vielä isompi ahve. Oho. Jaha, oli. Ei oo muuten ennen meikäläiselle tuomasta käynyt. Olipas ihmeellinen reaktio.
Löi morri aivan höpöilönä. Se hermostui ja kun nostin tuolle ylös, niin se hermostui ja laukas ihan höpöilönä kiinni. Ja toinen tuli perässä. No huh. Jaha, oli reaktio. Vähän sattuu. Mutta joo, semmonen 3 päivän setti tänään. Tällä kertaa ja tässä on yksi ottipeli. Tällä myös suottiin ja sit ollaan tuolla kultamorrilla suotu kanssa kaloja. Mulla älyttömän kylmän. Mä lähden pois ja suottelen nuo 8 ahventa. 8 ahventa tuossa pihassa. Voidaan katso nää kalat vielä tästä, että mitä ollaan suotu. Semmoset. On kova tuuli. Toivottavasti soitte jaottaa selvää. En tiedä yhtä. Tämmöset appurat ollaan suotu. Tässä on ihan hyviä. Tämmösiä 300 sinne on. Tämmösiä vähän pienempiä. Tämmösiä file-ahvenia. Ja sitten tämän päivän saldo on tässä. Aivan. Taas on täällä appura. Otetaan tääkin tieltä pois kuleksimasta. Kämme näytä. Tälleen nää otetaan. Ei otetakaan. Ei kun oteta. Ei siellä ookaan. Kusinko? On siellä kala. Anturissa kiinni tuo. Sitten tälle otetaan lisää noita ahvenia morrilla. Ei saatana. On kaukana tuo. Siinä. Kahto. Onpa ylläs. Onko mulla ahti? Ei. Otetaan vielä pari tuosta. On kyllä. On jumalauta kyllä. Iski jonkun syöntipiikin näkyy. Ahven lepihäpäillä näkyy. On vielä hirmoa vähän kokousta. Lopeta ja avaa suu, kaveri. Lopeta nyt saakeli. Sätki. Anna nyt se morri mulle. Saatana oikea kaveri. Mulla on näpit aivan jäässä. En tunne sori. Vittu sinun kanssa. Aivan tunnottomat on. Sattuu tuolle.
En tunne sormia. Näpit on aivan jees. Pakko laittaa hanskat. On niin perkeleen kyllä. Ihan tiheelmäitä. Oi. Tulloo niin perkeleesti. Ai. Pakko tappaa nää kalat. On nää ihan siimossa. Ja siimoissa. Siimoihin sotkeutuna täällä. En tiedä onko ennen. On se näkki. Aivan on sotkussa. Vitsi. Kyllä on. Maailman ohkaisimmat morrisimmat ja näissä hulluna naimisissa ja tulloo ku persis. Näissä se on selvittely. Joko se lähti. Suotto lähti. Ota vielä tuo. Oi. On kylmä kuulkee pojat. Just oli lähdössä ja perhana vie pammatti hienot kalat. Tähän jatkoksi. Aivan älyttömän hieno reissu näköjään tuli tänne. Kannatti odottaa. Mulla on aivan älyttömän kylmä. Älyttömän. On kylmää kyyti. Tässä siimat suahtella selvitellä. No, semmoset kalat on meillä. On vähän vaikka, että voisin vielä pikkusen akko jatko pelittämistä. Ihan vähän se. Kun saattiin tämmönen potti tähän kummissiin. Vähän akko vielä piettää, jos se tulisi vielä tähän, niin yritetään saada vielä vähän kaloja. Ei lähetäkään vielä.